Me ollaan täällä Lapinlahden lähteellä. Meillä on globaalin sivistyksen hackathon, eli tällainen yhteistoiminnallinen päivä, jonka aikana pureudutaan tosi syvälle siihen kysymykseen, että minkälaista sivistystä ja kasvatusta me tarvitaan viheliäisten ongelmien ratkaisemiseksi. Täällä ollaan tänään keskustelemassa, oppimassa, jakamassa kokemuksia ja ennen kaikkea etsimässä ratkaisuja siihen, että miten me saadaan innostettua ihmisiä aktiiviseen maailman kansalaisuuteen ja vaikuttamiseen. Tänne tulee nyt paljon ihmisiä, tosi paljon eri aloilta, erilaisilla kokemuksilla, erilaisista ammateista, niin se yhtäkkiä niin kuin avaa sitä sun omaa näkökulmaa, että ahaa, että tosta asiasta voikin myös noin ajatella. Ja se on oikeastaan se koko tämän idea myös tänään, että kun täältä lähdetään, niin olisi vähän niin kuin sellainen tajunnanräjäytys, että olisi avautunut vähän niitä uudenlaisia ulottuvuuksia ja mahdollisuuksia. Kukaan meistä ei voi tietää globaalikasvatuksesta kaikkea. Globaalit asiat on muutenkin niin moninaisia, että siihen tarvitaan kaikkea ja kaikkien mielipiteet on arvokkaita. Ollaan oltu niin kuin tärkeiden kysymysten ja asioiden äärellä ja on tullut ihan oikeasti semmoinen niin kuin yhteyden ja kommunikaation kokemus siitä, että voidaan vaihtaa ajatuksia tosi vapaasti. Tulevaisuus on jotakin, mikä ei vaan tule, vaan se tehdään. Se tehdään aktiivisin teoin ja jokainen meistä voi vaikuttaa siihen, että samalla kun me ollaan osa sitä ongelmaa, joka ylläpitää esimerkiksi eriarvoisuutta, rasismia, luonnon monimuotoisuuden katoamista ja niin edelleen, niin me ollaan myöskin osa sitä ratkaisua.